Arvoisa Eläkeliiton puheenjohtaja, hyvät juhlavieraamme, jäsenemme ja kaikki täällä paikalla olijat. Olette sydämellisesti tervetulleita tähän juhlaamme. Nyt minun tekisi kyllä mieli hyppiä ja tanssia ja nauraa ja taputtaa käsiä ja huutaa hurraa, sillä niin paljon me olemme jännittäneet, että tuleeko meille juhlavieraita ja että saammeko me pitää tämän juhlan. Mutta nyt ollaan tähän asti ainakin jo hirveän hyvin onnistuttu. Olemme viimein voineet kutsua teidät tähän juhlaamme. Ja te olette vastaanottaneet kutsun, niin se on jo tosi hyvä alku tälle juhlalle. Viime vuonna piirimme täytti 45 vuotta. Meillä oli kaikki juhlasuunnitelmat ja meidän pienoisnäytelmämme valmiiksi hiottuja, kunnes 2 viikkoa ennen juhlapäivää tuli kokoontumiskielto ja me jouduimme peruuttamaan kaiken. Mutta jo sinä päivänä, kun peruutimme, päätimme, että tämä ei jää tähän, vaan me pidämme sen juhlan sitten, kun se on mahdollista. Tämän vuoden alussa, heti tammikuulla, päätimme tämän päivän 10.8. Ja sitä silmällä pitäen, että viime vuonna elokuu oli hyvin terveysturvallinen kuukausi, ja ajattelimme tätä tällekin vuodelle. Mutta nyt oli toisin, mutta me olemme saaneet rokotukset, ja se on yksi hyvä syy, että olemme päässeet tänne paikan päälle. Piirimme on nyt sitten jo 46-vuotias, mutta yksi vuosi keski-iässä ei merkkaa yhtään mitään sinne sun tänne. Pikkuvauvallahan tuo yksi vuosi olisi paljon, mutta meillä ja 46-vuotiaalla se ei juuri merkkaa mitään. Olemme saaneet kaikki alkuperäiset ohjelman suorittajat, ohjaajan ja taustajoukot pysymään mukana tässä meidän prosessissa. Ihan paria pientä poikkeusta lukuun ottamatta. Kaikki ovat olleet niin innostuneita ja sitoutuneita ja tykästyneet tähän yhdessäoloon ja henki on ollut koko ajan hyvä tässä työskentelyssä. Heinäkuun viimeisenä päivänä aloitettiin intensiiviset harjoitukset ja nyt on sitten 10. päivä, niin yksi välipäivä pidettiin ja 9 päivää harjoiteltiin tätä ohjelmistoa. Tänään me voimme kaikki nauttia siitä tuloksesta. Nyt te varmaan ajattelette, että kohta alkaa historiikki, jossa tulee paljon numeroita ja lukuja ja nimiä ja vuosipäiviä. Ei, sellaista meille ei tule. Tämä juhla on tämmöinen kevyempi ja tämä on tämmöinen yhdessäolon juhla, kun me olemme pitkästä aikaa päässeet yhteen. Siksi vielä kerran toivotan teille kaikille tervetuloa tähän juhlaan ja viihtykää. Sitten meillä on tässä pieni ohjelman muutos. Meillä piti olla Etelä-Pohjanmaan musiikkiopiston saksofonikvartetti. Kuiskaaja antoi apua. Mutta he ovat estyneitä tulemasta. Ja meille tulee nyt esiintymään pieni viulutaiteilija Vili Vänskä. Tervetuloa Vili tänne lavalle. No niin. Hei. Vili on 11-vuotias Etelä-Pohjanmaan musiikkiopiston opiskelija. Ja minä kerron tässä nämä kappaleet, mitä hän soittaa. Hän soittaa ensimmäiseksi P. Martinin Cavotte,
ja toisena Fritz Kreislerin Tempo di Minuetto ja kolmanneksi Liutzin Souturetki. Ole hyvä, Vili. I've always wanted to learn how to play piano, but I never had the time. And then I found this app, Simply Piano, and I've already learned so much. Thank you.
Hyvä piirin johto ja yhdistysten johto, hyvä juhlaväki. Heti kärkeen mä haluan välittää myös henkilökohtaisesti kiitokset Vilille. Se oli upea esitys ja noin vuorokauden hälytysajalla kuulin. Sinusta kuullaan vielä. Olet upea mies. Hyvät ystävät, tämä on harvinaista herkkua 1,5 vuoteen, että näin paljon ihmisiä on paikalla. Muutama juhla tässä on kesän mittaan ollut tällaisia, joissa on satakunta henkilöä tai pari sataa. Nyt oli viime viikolla erässä tilaisuudessa tuolla Savossa. Tämä on monessakin mielessä hyvin nostalginen hetki minulle ja varmaan teille kaikille. Ja tärkeä hetki. 1,5 vuotta me olemme kärvistelleet, tuskailleet koronan kourissa, eikä vieläkään oikein valoa ole näkyvissä, mutta kuitenkin vähän on kovaa maata jalkojen alla. Mieltä lämmittää erityisesti olla täällä teidän joukossanne, koska me olemme nyt ja olen sellaisella alueella, jossa eläkeläiset ovat tehneet ikäihmisten hyväksi korvaamattoman paljon pyyteetöntä työtä. Sitä on myös tutkittu ja se näkyy tuloksissa. Te olette suurin piiri ja teidän alueella on useimmiten ollut jäsenmäärältään suurin yhdistys myös, taitaa olla Jalasjärvi tällä hetkellä. Ei tällainen tule itsestään, vaan määrätietoisella työllä, ihmisten hyväksymisellä ja auliilla mielellä. Olette Eläkeliitossakin näyttäneet monessa asiassa mallia, niin kuin tässäkin käynnistymisessä. Liiton tuore historiikkikin kuvaa hyvin teidän ansiokasta toimintaanne, kuinka Heikki Taipalus polkupyörällä kyliä kiertäen perusti suurimman osan piirin yhdistyksiä. Hänen uuttera ja näkemyksellinen työ on kantanut myös koko Eläkeliiton hyväksi väheksymättä myöhempiä piirin ihmisiä, jotka ovat jatkaneet perinnettä. Tästä kaikesta erittäin paljon kiitoksia ja onnittelut Etelä-Pohjanmaan piirille 46-vuotispäivän kunniaksi. Tietysti myös kiitokset yhdistyksille, joita on runsaasti, ja erityisesti jokaiselle toiminnassa mukana olleelle ja olevalle ihmiselle lämmin kiitos. Hyvät ystävät, Eläkeliiton tuore historiikki kuvaa myös hyvin, kuinka 70-luvun alun liiton toiminnassa vahvasti painottuivat ikäihmisten ja eläkeläisten itsetunnon, arvostuksen ja oikeuksien kohottaminen alkuun. Tietysti myös virikkeellinen ja monipuolinen toiminta ja sen tarve tuli heti alkuun keskeisesti mukaan. Kun oli saatu toiminta käyntiin, niin sitten 80-luku oli erityisesti yhteiskunnallisen vaikuttamisen ja edunvalvonnan vahvaa aikaa. Eläkeliitto osallistui 4 mielenosoitukseen, joissa oli tuhansia, jopa kymmeniä tuhansia ihmisiä. Silloin rakennettiin kansaneläkeuudistusta 4 vaiheesta, 3 saatiin silloin aikaiseksi vaihetta ja tämä oli syynä. Nämä päälinjat 3 ovat säilyneet liiton toiminnassa hieman eri tavalla painottuen eri vuosikymmenillä. Nyt koronan kurimuksessa me olemme vähän samanlaisessa tilanteessa kuin silloin 50 vuotta sitten. On satsattava kaikkiin näihin 3 alueeseen.
tällaisen hiljas elon jälkeen. Meille suurimpana liittona on ollut tärkeää muuttuvassa yhteiskunnassa ja ajassa eläminen, eli ajassa eläminen, niin kuin liiton linjauksissa hyvin vahvasti korostamme. Tavoite on kulkea pikkasen muita järjestöjä edelle ja aukaista latua. Huoli on arvostuksen, eläkeläisten arvostuksen noususta takaisin kukoistukseen, niin kuin oli silloin 70-luvun alussakin. Juhlavuosi hurahti koronan eristyksessä. Meidän upeat ohjelmat ja tapahtumat jäivät. Monelle meistä se on ottanut tiukille. Se on passivoinut, nakertanut itsetuntoa ja arvostustakin. Koronakeskustelutkin viime aikoina ovat pyörineet nuorten, yritysten ja työelämän ongelmissa. Hyvä niin, sitä tarvitaan ja se on koskettanut heitä, näitä ryhmiä myös. Me eläkeläiset olemme olleet keskustelusta syrjässä. Mehän emme yleensä valita, tyydymme kohtaloomme, tarvittaessa nostamme päätämme. Ja nyt on taas uudestaan sen aika, että nostetaan hieman päätä. Meidän on itse terhistäydyttävää, nostettava ääntä. Kukas kissa hänen muu nostaa kuin kissa itse. Tunnetaan arvomme. Ikääntyminen on todella arvokas elämänvaihe. Se kohtaa kaikkia. Liiton toiminta on ollut monipuolista ja innostavaa ja myös uudistunut. Liittokokouksemme parin viikon päästä on lähtölaukaus koronan jälkeen toiminnan laajalle käynnistämiselle. Tavoitteena on, että piirit ja yhdistykset käynnistävät jokaisen yhdistyksen toiminnan kädestä pitäen syksyn aikana. Liittokokous hyväksyy kolmivuotisen uuden toimintasuunnitelman, joka on pohjana sitten meidän toiminnan edelleen kehittämiselle, käynnistämiselle ja antaa pohjan myös liittomme tärkeimmälle työlle, kentän yhdistystoiminnalle. Seuraavat 2 vuotta tulevat olemaan yhdistysten toiminnan kehittämistä, tukevista ja elävöittämistä. Siihen olemme liitossa varautuneet ja olemme valmiit jalkautumaan kunnolla yhdistysten tueksi, avuksi. Tällä hetkellähän parhaillaan käynnistetään yhdistystoiminnan kehittämispilottia, johon kutsutaan mukaan ennakkoluulottomia yhdistyksiä kokeilemaan uudenlaista toimintaa. Vaikuttaminen tällaisessa historiassa muutoksessa, mitä nyt elämme, on erittäin keskeistä. Liiton kolmiportainen johtamisrakenne istuu erittäin hyvin tulevaan aikaan ja vaikuttamiseen. Varsinkin silloin, jos se soi yhteen, niin kuin soi hienosti tuo Vilin ja pianon soitto. Minä uskon niin, että eläkeliitto tulee soimaan yhteen 3 tasolla. Eli vaikuttamista tarvitaan entistä enemmän ja voimakkaammin kaikilla 3 tasolla, ei vain valtakunnallisella. Valtakunnallisella, maakunnallisella ja paikallisella tasolla. Ja yhteinen ponnistuksen kohde merkittävin on sote-uudistuksen toimeenpano maakunnissa myös eläkeläisten näkökulmasta oikeudenmukaisesti. Mehän eläkeläiset olemme kuitenkin peruspalvelujen merkittäviä käyttäjiä. Meille myös palvelujen saavutettavuus niin liikkumisen ja digitaitojen osalta on muita vaikeampaa.
Tämän ja ensi vuoden aikana rakennetaan lähipalvelujen verkosto maakunnissa. Valtioneuvosto on heittänyt luun kaluttavaksi maakuntiin ja maakunnat on käynnistäneet hankkeensa ja siihen meidän on uitava mukaan. Lähipalvelujen tulee olla saatavilla jokaisessa kunnassa ja kylässä. On kantautunut tietoa viime aikoina, että joissakin maakunnissa maakuntakeskukset keskittävät palveluverkon itselleen ja panevat ihmiset maakunnista liikkumaan ympäristöstä keskusyksikköön kaukaakin. Palvelujen saatavuus ei saa olla pelkkä rahakysymys, se on myös palvelukysymys ihmisille, jotka ovat rakentaneet tämän maan. Ja viestinä lyhyesti meille eläkeläisille, aktiivisille sellaisille, menkää maakuntavaaleihin ehdokkaaksi. Maakuntavaltuusto tulee päättämään lopullisesti sitten tämän palveluverkon, jota nyt rakennetaan hyvin, hyvin kovissa tunnekuohuissa eri maakunnissa. Eläkeliitto haluaa, että jokaisessa kunnassa on toimipiste. Valot eivät sammu, vaan syttyvät. Maakuntavaltuusto päättää monista muista meille tärkeistä asiasta kuin palveluverkosta. Se on ydin, jota on vaikea korjata sitten. Sitähän korjataan, mutta se on taistelun tie sitten, jos ei nyt onnistuta alussa. Palveluseteli, palvelujen tuottamistapa ja niin poispäin. Tämä on tuhannen taalan paikka meille eläkeläisille. Meitä on niin suuri joukko ja ollaan kiinnostuttu. Meillä on suurin käyttäjä peruspalvelujen. Meillä ei ole työterveyshuoltoa, meillä ei ole monellakaan varmasti vakuutusta ja niin poispäin. Toinen viesti olisi se, että nyt kun väliaikaishallinto pystytetään elokuun loppuun mennessä viimeistään maakunnissa, niin uidaan niihin valmisteluryhmiin mukaan. Meillä on hyvä asiantuntemus noissa vanhusneuvostoissa kunnissa ja muutenkin on jäsenistössä todella hyvää asiantuntemusta. Valmisteluryhmissä tehdään sitten niitä ratkaisuja, jotka koituu meille yhteiseksi hyväksi. Eli nämä kaksi viestiä. Ja sitten toinen iso soten lisäksi on tietysti kotihoidon ja omaishoidon oikeudenmukainen toteuttaminen niin hoidettavien kuin hoitajien kannalta. Rahoituksessa ja palveluissa olemme muita Pohjoismaita liian paljon jäljessä. Ja mikä tärkein huomio mielestäni on, meillä ei ole otettu riittävän vakavasti kotihoidon ja omaishoidon yhteiskunnallista, taloudellista ja inhimillistä merkitystä. Eläkeliitto tulee toimimaan tällä alueella joka tasolla vahvasti. Vaikuttamisessa haluaisin korostaa vielä teitä, jotka täällä kentällä erittäin tärkeää työtä teette, eli paikallistasoa, joka on kuitenkin lähimpänä ihmistä ja ihmisten arkea. Pidetään tavoitteena, että jokaisessa kunnassa meillä on vahva edustus kuntien vanhusneuvostoissa ja muutoinkin kunnissa me rakennamme hyvän yhteistyön uusien kuntien kanssa myös työelämään ja tuleviin eläkeläisiin. Samalla vaalimme ylisukupolvista ajattelua toiminnassamme. Aina kun on mahdollista, lapset ja nuoret ovat mukana tapahtumissa. Vili oli hyvä esimerkki meille tässä. Vaikka korona teki liiton toimintaan, talouteen ja mieleen loven, passivoikin ja masensikin, ei meillä ole syytä synkistellä. Yhteisellä määrätietoisella ponnistuksella ja iloisella mielellä ja asenteella tilanne on korjattavissa. Tämä juhla täällä on hyvä esimerkki oikealla asenteella tehdystä työstä
Etelä-Pohjanmaalla. Muistutuksena totean vielä, että Lehmiranta on kunnostettu kiinniolon aikana. Sinne on luotu paremmat puitteet liikunnalle, virkistykselle, harrastuksille ja rauhoittumiselle. Suunnatkaa joukolla sinne. Sieltä saa hyvän mielen ja se on yhteiseksi hyväksi näin koronan kurimuksessa ja taloudellisessakin vaikeuksissa. Mutta tärkeintä syksyn aikana on käynnistää toiminta monipuolisesti, herättää mukaan kädestä pitäen uudet ja vanhat jäsenet ja näin toimia yhteiseksi eläkeläisten hyväksi. Vielä kerran paljon onnea suurimmalle piirillemme, 46V, Etelä-Pohjanmaalle. Näyttäkää mallia liitolle ja yhteiskunnalle jatkossakin. Tampereella tavataan. Arvoisa juhlaväki, rakkaat ystävät, nimeni on Ulla Harju ja olen vielä tämän kuukauden tässä Eläkeliiton Etelä-Pohjanmaan piirissä töissä. Minulla on semmoinen suuri kunnia tässä nyt ollut oikeastaan jo lähes yli vuoden ajan, kun olemme tätä parketin reunalla esitystä olleet valmistamassa. Olen saanut meidän ohjaaja Eija Irmeli-Lahdelta aivan uuden tittelin. Minä olen tämän tuottaja ja sillä oikeudella olen nyt tässä kertomassa pienistä valitettavista muutoksista, joita tähän käsiohjelman painamisen jälkeen on tullut. Ja kerron niistä, että meiltä on jäänyt pois tästä parketin reunalta tanssiväestä Aino ja Antti Murtokoivisto, mutta olemme saaneet heidän tilalleen Heli Onnenlehdon, Esko Vuorihuhdan ja Jorma Välitoralan. Aloitetaan tämä hieno esitys ja tsemppiä tälle ihanalle ryhmälle, jonka kanssa olen saanut olla. Olette aivan uskomattomia, samoin myös ohjaaja ja tietysti näytelmän kirjoittaja. Ja tehdään tästä nyt hieno juttu. Tsemppiä. Kiitos teille. Hilleviin minä iskin silmäni jo rippikouluiässä. Kesäiset lauantaiehtoot kuluivat rantalavalla, talviset nuorisoseuralla. Monta kertaa olin aikeissa hakea ihastustani tanssimaan, mutta rohkeus petti. Äkkikäännös buffettiin, jonon jatkoksi. Viisinakkia ja sinappia. Kerran, kun kuulu tango-orkesteri soitti, tuli tavallista enemmän hitaita. Ja minulle tavallista enemmän lähtöyrityksiä hilleviä kohti. Mitä seurasi? Yhden illan ennätys. 9 kertaa 5 nakkia ja sinappia. Thank you.
menee jo. Mä oon tuomittu ikuiseksi seinäruusuksi. Kaikki voi muuttua. Vuosiluvut vaihtuu mua, eihän juuri kukaan oon sitten nuori tai vanha. Ja mä niin tärkeää olisin ihoihminen. Joku näkee hyvin silmillä, toinen sydämellä. Mä tarttisin ihokosketuksen. Yhtäkkiäkin muutos voi tulla. Hyvä sun on puhua, kun saat tanssia illasta toiseen ikipäässä. Niin nyt. Mutta samalla lailla seinäorvokiksi jäämistä mäkin aikanani valitin Raijalle. Ja arvaa, mitä se kehootti. Se käski mun nostaa katseen pois kengän käristä. Joku paikan päälle sattuu uusi mies. Raija vaati mua olemahan mukamas joku kuningatar. Itsetunnon vahvistamiseksi. Mulla ei toimi sama. Toimispas. Sama Elisabetti, joka mäkin lopuksi päätin olla, kyllä sä tiedät. Joo, joo, tiedän, mutta mä kuitenkin mokaisin koko homman. Niin mäkin mokasin, mutta kumminkin se tuli mua hakemahan. Mua, jota kukaan ei pitänyt minä. Kyllä väki kattoi ja imehteli, kun muukalainen haki nimenomaan mua. Eikä se ollut kukaan tahansa. Se oli jurvalainen maata kiertänyt mööpelimyyjä, joka oli juonut kahveet yli 200 pitäjäs kauppojensa onnistumiseksi. Aattele, suurmieheksi mä sitä puhuttelenkin kun näen. Hei, tuollahan se onkin. Richard, suurmies. Uhuu. Voisinko mä lainata tuota sun suurmiestäs? No mun puolesta kyllä, mutta se oli vain välikappale. Tärkeintä oli, että mä rupesin hyväksymään itteni. Ja kyllä täällä näitä suurmiehiä piisaa moneen lähtöön. 7 kiinteistön omistajia ynnä muita. Säkin on täällä. No, täällä me Maurin kanssa usein käytiin. Niin, mutta kun siis meinaan, että... Sano vain. Meinaat, että Mauri on kuollut muutama kuukausi sitten, eikä mun pitäisi olla täällä. Niin, no, en mä millään pahalla. Et niin. Sanot vain ääneen sen, mitä moni muukin mun tunteva funtsaa. Mun parastahan te kaikki. Hmm. Tuli vain mieleeni sellainen perinteisempi sururyhmä. Kävin kerran, enkä ole jaksanut ainakaan vielä toista kertaa. Mulle tuli sellainen tunne, että pitäisi myötäelää mahdottoman monta vielä rankempaa tapausta. Maurihan kituutti kauan, joten kuolema oli poispääsy, helpotus. Se suorastaan käski mun jatkaa elämääni, että surisin kun surettaa. Mutta iloitsisin auringosta ja sadepisaroista, hymyistä ja katseista, linnunlaulusta ja pienistä perhosista. En mä tiennytkään, että Mauri oli noin kaunopuheinen. No, mä vähän sitä autoon ja se nyökytteli. Mutta
mutta silti on ollut paljon enemmän päiviä, kun olen itkenyt ahdistuneena ja kokeillut rintakehää, kuinka suru puskee fyysistä kipua pintaan. Ilman ystäviä mä en olisi pärjännyt. Vieläkin joka päivä puhun ja rääyn pahaa oloani. Mutta juuri nyt mä haluan unohtaa hetkeksi surun ja olla täysillä läsnä täällä, missä on iloisia, tanssivia ihmisiä. Anteeksi. Nauti ystävä ja olen vain läsnä. Meillä on vain niin kova tarve huolehtia siitä, että kukin löytää oman lokeronsa. Lokeroin, vaikka itseänikin häiritsee se ajatus, että kaikki naiset tanssipaikalla jahtaavat jotakin elämää suurempaa. Minulle tämä on ennen kaikkea hyvää liikuntaa. Yhtä hyvin olisin voinut lähteä vaikka pitkälle sauvakävelylenkille, mutta tulin tänään tänne. Saat anteeksi ja minä nautin, nauran ja tanssin. Itkeä mä sitten ehdin taas kotonakin. Hyvä teemme. Nakinoston ennätyksistä huolimatta suhtauduin tulevaisuuteen Hillevin kanssa luottavaisesti. Tärkeintä minusta oli se, että pidin säännöllistä yhteyttä lähettämällä hänelle joka joulu kauniin joulukortin. Omaa nimeäni en arvannut siihen laittaa, mutta se tuntui ongelmalta vasta sitten, kun sain oman tohdittajan, Rickhartin. Se oli paljon nähnyt maailmaa ja valisti. Pian joku nappaa naisesi, jos vai jatkuvasti kuovit samoissa jalansijoissasi. Minulla meni tovi ennen kuin ymmärsin. Mutta sitten Rickhart oli kuullut ihastukseni nimen Hillevi. Etä vain satu olemaan Matti tai Sakari. Se on huono enne Hillevin valloittamiseksi. Minulta meni tovi ennen kuin käsitin, että Rickhart ajoi takaa Saku Sammakko -biisiä, jossa Hilleville ei kelvannut Saku eikä Matiaskaan. Sanoin huojentuneesti, etten ollut Saku enkä Matias. Mutta ei mennyt pitkään, kun todella tajusin, että Saku Sammakkohan sen Hillevin nappasi. Hepokatti Heikkihän se Hillevin nappasi. Eikä kukaan ollut koskaan sanonut minua Heikiksi, Köpiksi tai Köystiksi kylläkin. Rickhart huokaisi. Etsi jostakin perunajauhoja ja kävi salaa levittämässä
kohti Hilleviä. Ja antoi minulle kovat vauhdit. En saanut käännytyksi nakkikopille, vaan kompuroin polvilleni Hillevin eteen. Siinä ei ollut oikein kunniallista perääntymistiet, vaan päätin pokata Hilleville. Ja hän suostui. Hän suostui. Kaikista naisista ihanin, Hillevi. Kiitos, Rikhartti. Olos hyvä vaan. Muita sä kyllä osasit auttaa, mutta et niinkään ittiäs. Älä höpäjä. Muistan hyvin sun ensitanssin Raijan kanssa. Koitin oppia mestarilta. Elettiin 80-lukua, Reikanin aikaa. Haki orvokkia tanssimaan ja sen jälkeen se on tanssia saanut aivan riittävästi. Rikard, se on nimi, joka vanhemmat antoi mulle. Vai sellainen suomennos? Ennen kaikkea taiteilijanimi, niin kuin brasilialaisilla pelaajilla. Ja jos Amerikan presidentti haluaa lähettää mulle hevoskortin tulemaan valloista, se tulee perille, jos kirjoittaa pelkän Rikardin ja Jurvan. Sellainen suurmies. On aina korostanut, että jos Reikani haluaa soittaa mulle, tuumaa ensteks, mitä kello on täällä Suomessa. Oot kumminkin tänä iltana malttanut sieltä kotisohvalta lähteä puhelinta päivystämästä. Jees, ja monta kertaa mullonkin. Mikki Hiiden 60-vuotispäivilläkin tuli kävästyksi. Etkä mua ottanut mukahan suuren veren taakse. Ei tullut ovekki kutsua, mutta kyllä mä oon sut muistanut. Minkäs alan merkkinainen sinä oot? Autokauppias. Häh? Eihän nainen voi olla autokauppias. Kyllä mä oon ja mä oon ollut jo vuosia. Isältä peritty firma. Toi ainakaan Etelä-Pohjanmaalla. Sain yrittäjäpalkinnonkin. Taidat muuten olla konttorirotta. Turha luulo, älä kuvittele. Mutta on mulla sukunimikin. Repola. Mikä sun sukunimes on? Sano Raija vaan. Se on vähän niinku mun taiteilijanimi. No löytääkö sut sillä, jos tulee tällainen äkkinäinen tarve? Kaikki oikeat ihmiset on löytäneet ja lopuista en kyllä niin piittaakaan. No jaa. Repola susta joka tapauksessa tulee. Sen jälkeen kun on käyty vihillä, jees. Älä unohda muuttumassa olevaa sukunimilakia, jonka mukaan myös mies voi ottaa naisen sukunimeä. Älä höpäjä. Minä kesytän sut mun aliokseni. Alioksi. Aliosta mulle tulee mieleen serkkupojan muinainen elättivaris, yök. Tais mennä naimakaupat mytty. Menee ne, jos et sä usko tasavertaiseen suhteeseen. Niin.
Voinko tehdä jonkin etikettivirheen? Siekö virheen? Kuinka niin? No kun et meinannut lähteä tanssimaan. Ei se sinusta johdu. Minä olen niin ristiriitainen ihminen. Joka kerta, kun saan kammettua itseni tanssipaikalle, päätän, että nyt minä tanssin iloisesti ja unohdan kaiken itsessäni. Mutta ei minulla voi mennä minuuttiakaan pitempään hyvin. Jos minua ei haeta tanssimaan, murjotan ja käyn vahtaamassa vessan peilistä naamaani. Jos taas joku hakee, niin vielä pahempi. Joko tanssi päättyy lyhyen ja saa sättimään itseäni. Tai jos se jatkuu. Tunnen haukanneeni kiellettyä hedelmää. Niin syvälle se on minuun iskostunut ja iskostettu. Jo lapsena tuli selväksi, että tanssi on syntiä. Ja vaikka minä kuinka pakenen sitä ajatusta, se aina tavoittaa minut ja saa minut polvilleen. Älä nyt kuitenkaan minun tanssivuorella hojaan. Anteeksi. Ei mitään hätää. Anteeksi, sanoit äkerästi. Osaan minäkin olla ankara itselleni. Ja ennen se teki musta juopon. Nyt yritän olla armollinen itseäni ja muita kohtaan. Kuinka se onnistuu? Sellaisetkin herrat kuin kuningas Daavid ja Martti Luther tanssi. Että kannattaako sitä pienen ihmisen tuolla asialla vaivoitella päätään? Ja oli siellä naisiakin. Muistaakseni Mooseksen siskookin tanssi. Joka muistetaan vaan Mooseksen sisarena. Oon vain unohtanut sen nimen. Mutta kyllä, minäkin jotakin muistan. On aika itkeä, aika nauraa, aika valittaa ja aika tanssia. Oot hyvä mies. Minulla vain on niin syvällä muisto, mitenkä tanssiminen ja valittaminen liittyy toisiinsa. Ja vielä kivittäminenkin ennen aikaan. Mutta kyllä se niin kuin siitä aina sitten eteenpäin on mennyt kuitenkin. Sinulla on kyllä sellaiset elämänkokemukset, että vaatii pitkän siedätysjakson. Muistan kerran. Eräs isä haki tanssimaan tytärtään tansseissa ja siellä oli häät, tanssitti tytärtään, niin minun taustajoukoistani kuului ääni, että sukurutsausta. Revi siinä sitten jotain kelvollista minun suhteeni. Sulla on kyllä sellaiset elämänkokemukset, että vaatii pitkän siedätysjakson. Taidan saada susta vakio tanssitettavan. Eihän sitä koskaan tiedä. Joka lauantai tanssin hitaat Hillevin kanssa yhdessä, jos vain ehdin ensimmäisenä hakemaan. Tungoksessa en aina ehtinyt, mutta joka tapauksessa tunsin, että Hillevi oli antanut minulle pikkusormensa. Mielessäni kangasteli koko käsi, mutta ei jatkanut ajatusta kyynärpäätä pidemmälle,
kun alkoi heikottaa, enkä saanut kunnolla henkeä. Täysikuu yhtenä juhannuksena sai minut illan viimeisessä kappaleessa koukistamaan vähän oikeaa kättäni. Se toi Hillevin aivan iholle. Tuntuu, etteivät jalat kanna. Mutta vasta hetken päästä koko maailma kellahti päälaelleen. Hillevi marssi jonkun kulkusallin luo ja pyysi tätä laittamaan pyöränsä kettingin paikolleen. Petollinen nainen, jonkun kulkusallin. Ja mikä pahinta, tämä esittäytyi Heikiksi. Rickhardt oli siinä minun tukenani. Kuulitko, minkä niminen tuo kulkusälli on? Kuulitko? Kuulihan minä. Hepokatti Heikkihän se siinä. Rickhardt vaati tekemään pikaisia johtopäätöksiä. Sanoin lähteväni merille. Se ei kelvannut Rickhardtille, joten esitin muukalaislegion. Sekään ei kelvannut. Sun pitää oppia puhumaan. Puhumaan. Jees. Puhumaan ja tanssimaan samanaikaisesti. No niin. Jopa tanssittajia riittää jonoksi asti. Toivottavasti ei. Havaitsin juuri, että mulla on eri pari kengät. Katso nyt, älä vaan hiiskahda, ettei kukaan hoksaa. Kauhiaa. Asenne ratkaisee. Hei, hei. Tämä mun kaveri on muotiasiasta Pariisin tahris, eli paljon täkäläisiä edellä. Ja mä koitan löytää sille samahenkisen parin, jota olkaa hyvät vain, jos passaa. Thank you.
Mulla paukkuu huomisin tasakympit. No onnea jo nyt, kun en ole huomisin onnittelemassa. Ei ole moni muukaan. Ilmeisesti 60. 7. Yrität vaan olla kohtelias, kiitos siitä. Saatan olla tahdikas, mutta turhaa kehuskelua en siedä. Huomisen perästä en vanhene päivääkään. Saa ihmiset sitten hautausmaalla vaharata, että tuo äijä heitti veivinsä tasakymppi päivänänsä. Putosin kärryiltä. Ja joku toinen, mun kuvitelmis nainen, leviäriä sinne valkoinen hattu pääs kailottaa. Miten onnellista, että mies ennätti nähdä 70-vuotispäivänsä. Onko sinulla jokin enne, että kuolisit huomenna? Ei vaan varma tieto. Ja mahdollisesti kuulen sen naisen kailotuksen, mutta en pysty vastaamaan. Sitten paikalle osuu joku, joka luuluu tuntevansa mun elämäntarinan, ja hän tokaisee. Kaukana onnellisuudesta itsarin tuo äijä teki ja varmaan jatkaa perään, vaikka sillä oli niin ihana vaimo. Paskat se, mikä ihana ollut. Juuri ajoo tähän tekoon, sanoi sen nyt, kun sitten haurasta en pysty inttämään. Taidat tosissasi hautoa itsemurhaa. Nimenomaan. Ja sä hälytät jonkinlaisen häränistön lautakuntakomitean konferenssin mun mitätöntä henkiä pelastamaan vai? Mikään tai kukaan ei täysivaltaista ihmistä pysty estämään, jos se haluaa pahaa tehdä itsellensä. Mutta jos haluat lopettaa itse elämäsi, niin säätietojen mukaan huominen on oikein hyvä päivä. Ei tule hiki eikä vilu hirressä. Oot erikoinen ihminen. Kiitos samoin. Kuinkahan tulinkaan hakineeksi justiin sua tanssimaan? Sulla on joku outo taktiikka, millä sä meinaat pelastaa mun henkeni. No sitähän sä toivoit, että joku tulisi ja pelastaisi sut itseltäs ja tulisit järkiisi. Mistä nuo erikoisia ihmisiä sikiä? Kerro elämäntarinas. Erilainen mä oon aina ollut. Mutta kaiketi viime aikoina on leimansa jättänyt tieto siitä, että on kuoleman sairas. Et se näytä sairaalta. No ei se välttämättä aina näy päälle päin. Mutta joka päivä voi olla viimeinen. Tai se voi tulla 10 vuoden päästä. Tai jotain muuta. Kerro lisää. Jos tulee seuraavat kemut, niin sitten lisää. Meinaako ittiäs vai mua? Meitä molempia. Älä luule, että itsekseni täällä sairaudestani puhun, kun haluan unohtaa koko asian. Mutta oot sinä sen verran eriskummallinen, että sulle voisin kertoa.
puhua pitäisi. Ja samanaikaisesti tanssi. Eikä ollut kirjastokaan auki, josta olisi voinut hakea apua. Rickhartti oli ainut tuki ja turva. Sen kun pohdiskelin, mitä jutustelisin, sen mielestä ei ollut niin olennaista, mitä sanoo, kun pohjustustyö olisi tehty vain kunnolla. Ja nainen latautunut myönteisesti vastaanottamaan. Mutta ristiriitainen Rickhartti oli, eikä siitä kyllä juurikaan apua ollut. Kun se tyrmäsi kaikki mun puheenaiheeni, porsaat ei käyneet, eivätkä koiratkaan, kun olisin halunnut kertoa niille, miten kaikkein pitkäikäisimpiä ja voimakkaimpia tuli sekarotuisista. Ja niitä kyllä syntyi, kun niitä epämääräinen porukka juoksenteli maalla vapaana. Sitten tuli illan viimeisten hitaitten aika. Kun sain Hillevin lattialle asti, piti tehdä ratkaisu. Suustani purkautui. Käytkö täällä usein? Mä oikein säikähdin. Sä puhut mulle. Käykö täällä usein? No sähän varsinainen huumorimies oot. Toren sanoakseni. Olin kyllä jo luovuttamassa sun kanssa. Huumorimies. Ajoituksen mestari. Mm-hmm. Sinä iltana sateen pehmittämällä tiellä rantalavalta johti Hillevin luo kahden polkupyörän jäljen. Rinnakkain. Rickhartti oli siinä oikeassa, kun se sanoi, ettei sillä niin väliä, mitä sanoo. Mutta oma asiansa se ei saa hoitoa. Se saisi Raijan omaksensa, jos vain uskaltaisi. En tiedä, mikä valuvika Raijas on, kun on niin Rickhartiin jumittanut. Mutta mitä meikäläisen yksinkertaisen putkiaivon on aivan turha yrittää ymmärtääkään naisen aivotoimintaa. Niin kuin entisvanhaan kersoina sanottiin, Raija ja Rickhartti yhteen soppii. Huomenna pannaan ne pussauskoppiin. Nyt on sinun tilaisuutesi tullut. Etsikko aika? Mee hakemaan Raijaa tanssimaan. Etsikko aika? No mitä sä houdit? Mene.
naisten haku. Saanko luvan? Pohjimmiltaan kyllä, mutta... Mutta mitä? Kumpi tanssii miesten askelin? Ei naisten haku sitä asiaa muuta. Ajattelin vaan, kun oot niin miehises ammatiskin, no, autokauppias. No kyllä, me voidaan sitäkin kokeilla 30 minuuttia, että minä vien. Ihmiset vahtaa. No, mitä se haittaa? 30 minuuttia, sinä oot minä ja minä oon sinä. Monimutkaista, mutta hyvä on. Ei sun äitees oo täällä. Häh? Ei se ole herran aikoihin lähtenyt kotua tanssipaikoille. Olisin vaan kysynyt, rupiasko se mulle anopiksi? Ootko sä tosinas? Saattaa se ruvetakin, mutta kun siinä on yksi mutta. Mikä mutta? Sekö, että Mikkihiiren tasavuotissynttärit sillä rapakon takana vai... Trumppiko se vielä sua siellä työllistää? Kelepaako sulle tällainen mies, joka joskus porajaa? Mun miehen pitää olla just sopivas kohdas herkkä. Kyyneleitäkö sä oot kaikki nämä vuodet peljännyt ja piilotellut? Mm. Voi teitä pohjalaispoikia. No enhän minä nyt enää mikään poika oo. Täällä vielä kaikki, yli 80-kymppisetkin on flikkoja ja poikia. Mutta älä muuta puheaihetta. No enhän minä. Nyt hiljaa ja tanssitaan. Mutta häävalssi, sun on kyllä parasta opetella hallitsemaan. Älä tököttele. Tais saada mut yli puhutuksi. Vielä kerran mennä läpi. Thank you.
Minä jo ajattelin, että pitääkö mun pitää tuolta takahuoneesta puhua, mutta tuli tämä mikrofoni tähän sitten. Olin katsomassa noita harjoituksia sunnuntaina. Ja silloin ei ollut tätä äänen toistoa eikä mitään tällaista, niin se näytti aivan erilaisilta, mitä tämä nyt, tämä näytelmä oli. Nyt tässä oli sitä jotain. Että kiitoksia näyttelijöille ja kirjailijalle ja ohjaajalle. No niin, että on tullut tämän tilaisuuden kiitosten ja lopetuspuheen aika. Kiitämme kaikkia näyttelijöitä, jotka ruokapalkalla ovat uurastaneet löytääkseen itsestään, olemuksestaan sen henkilön, jonka tuntemuksia ja aivoituksia tanssiparketilla esittivät. Hatun nosto jokaiselle erikseen äsken annettujen ruusujen lisäksi. Kiitämme ohjaaja Eija Irmeli-Lahtea, joka kolmannen kerran on luotsanut eläkeliittolaisia täällä Etelä-Pohjanmaan piirissä upeisiin näyttelijäsuorituksiin. Hänellä on ilmiömäinen kyky löytää oikeat henkilöt oikeaan rooliin. Hän on tehnyt äärettömän arvokasta työtä tuntejaan laskematta tämän äsken nähdyn nautittavan esityksen eteen. Toivon, että me kaikki aplodeeramme vielä Eija Irmeli-Lahdelle paremmin eikkuna tunnetulle. Näytelmän tekemisessä tarvitaan monenlaista osaamista. Ulla Oopy, Seinäjoen sedusta, on oppilaittensa kanssa huolehtinut, että näyttelijöiden puvustus näyttää siltä, mitä tanssiparketilla on näytelmän 80-luvun alun jälkeen aistittavissa. Lämpimät kiitokset Ulla Oopylle hänen työpanoksestaan. Näin ison tilaan toteutettava näytelmä ei toimisi, ellei tekniikka olisi kohdillaan. Kiitämme Seppo Saranpäätä niin lavastuksesta, valoista kuin tekniikan mahtavasta toimivuudesta. Seppo vielä kaiken lisäksi ryhmänsä kanssa laittaa tämän kaiken niin sanottuna purkkiin, ja se on piakkoin nähtävissä Eläkeliiton Etelä-Pohjanmaan piirin kotisivuilta striimattuna. Kiitos myös siitä työstä. Eli tämä ohjelma, tämän päivän tilaisuus näkyy sitten sieltä netistä muutamien päivien kuluttua, että käykääpä katsomassa, jos nyt jää joku kohta siitä niin kuin vähän, että miten se menikään. Jussi Matilainen on tehnyt parketin reunalle soveltuvat repliikit ja kirjoittanut tämän pienoisnäytelmän käyttäen pohjanovellinaan Unto Tapion tekstiä Hillevistä ja Kyöstistä. Näimme Hillevin ja Kyöstin parketilla pohtivan elämän suuria kysymyksiä. Kiitos Jussi kaikista luomistasi mielenkiintoisista henkilöhahmoista parketilla. Näytelmän onnistuminen vaatii myös parketilla näkymätöntä henkilöstöä. Harjoituksiin tarvitaan muun muassa hyvää syötämää, jota on tarpeeksi ja joka on omalta osaltaan nostamassa harjoitusfiilistä. Siitä on loistavalla tavalla pitänyt huolta Valtarin Hanna, jolle lämpimät kiitokset. Ohjelmaamme merkityn Saksetin jouduttua perumaan esiintymisensä eilen saimme pikapyynnöllä 11-vuotiaan Vili Vänskän näyttämään meille taituruuttaan. Lämpimät kiitokset ensinnäkin ennakkoluulottomasta ja nopealla aikataululla annetun kutsun vastaanottamisesta sekä upeasta esityksestä, jonka taustoista vastasi Seppo Saranpään tekniikan pöydällään Vili-äidin antamien ohjeiden mukaan. Toivomme koko porukka sinulle, Vili, mitä parhainta menestymistä viulistina kuin myös menestystä pian alkavalle koulupäiville.
Kiitämme myös Eläkeliiton puheenjohtajaa Raimo Ikosta, että hän lukuisten menemistensä lomaan sai tämän tapahtuman mahtumaan aikataulunsa. Mutta toisaalta onhan varaus ollut voimassa jo 23.10.2020 alkaen. Kiitämme kulttuurityöryhmän jäseniä ideoista ja suuresta työmäärästä tämän tapahtuman onnistumiseksi. Kulttuuriryhmän ideoimana saatte te kaikki lähtiessänne eväspussiin kotiin tuliaisiksi. Ettei tarvitse sanoa, että nälkähän tässä tuli. Kiitämme juhlamme järjestämiseen osallistuneita henkilöitä, kuten esimerkiksi liikenteenohjaajia, järjestysmiehejä ja muita henkilöitä, jotka ovat olleet edesauttamassa tämän juhlan onnistumisessa. Tietysti kiitämme myös toiminnanjohtaja Ulla Harjua, joka on ollut tämänkin tilaisuuden pääorganisaattoria. Kiitos Ulla. Mutta ennen kaikkea kiitoksen ansaitsee mahtava yleisömme uskaltautuessanne tulemaan koronarajoituksia noudattaen tähän tilaisuuteen. Kiitämme ja toivotamme onnellista ja koronatonta syksyä teille kaikille. Lähtiessänne jokainen saa paperipussiin kääritin häijypoika leivän tuosta ulos menon lähettyviltä. Kiitos ja turvallista kotimatkaa.